Tervetuloa takaisin vuotuisen HSY:n ilmastoseminaarin pariin. Ihan hetki sitten teiltä, hyvä yleisö, kysyttiin yleisökysymystä, mitä teemoja odotat tältä päivältä kaikkein eniten, ja siihen on saatukin vastauksia. Jos katsotaan pikaisesti näitä vastauksia, niin ilmastoteot kaupungeissa tulevalla valtuustokaudella, se on teidän suurin odotuksenne, ja toivotaan, että kuntavaaliehdokkaamme siihen antavat erityisen hyviä ja kattavia vastauksia, eli heille kohdistuvat muun muassa nämä odotukset. Kolmas kysymys, se on siellä jo auki, ja siinä kysytään, että mitä tarkoittaa ruoantuotannon murros? Siihen voitte antaa niin ikään oman näkemyksenne. Ja jos tulit vasta mukaan, niin sieltä viestiseinältä löytyy äänestykset-osio. Sieltä pääsee käsiksi näihin kaikille tarkoitettuihin kysymyksiin. Muistakaa käydä myös jättämässä terveiset tämän striimi-ikkunan alta löytyvän linkin kautta. Sieltä pääsee LinkedIn-ketjuun. Lyhyt esittäytyminen kommenttiketjuun riittää. Ja se kannattaa tehdä, sillä sieltä voi löytyä hyviä juttukavereita, verkostoja, kontakteja ihan tulevaisuuttakin ajatellen, toki myös tätä päivää varten. Seuraavaksi näkemyksiään jakaa Saara Kankaanrinta. Saara tekee töitä niin ympäristön, Itämeren kuin kestävän maatalouden hyväksi. Hän on yksi Kvidian koettilan omistajista, harjoittaen uudistavaa maataloutta, ja on ollut mukana perustamassa Soil Food-yhtiötä, joka on Suomen suurin ravinteiden kierrättäjä. Lisäksi Saaran Q-Power-yhtiöllä on useita patentoituja teknologioita, joilla tuotetaan tehokkaasti hiilineutraaleja synteettisiä polttoaineita korvaamaan fossiilisia polttoaineita, eli tärkeää työtä. Saaran missiona on tuottaa konkreettisia ratkaisuja ilmastonmuutoksen vastaiseen taisteluun, ja hänen aiheensa tässä seminaarissa tänään on ilmasto muuttuu, luonto köyhtyy, ruoantuotannon murros on tarpeellinen. Hei kaikki! Mä olen Saara Kankaanrinta, PSAG-hallituksen puheenjohtaja ja perustaja. Tässä kuvassa on Hanko talvisena. Siinä on Itämeri, jonka vuoksi me teemme töitä. Ja katsotaan vähän, mitä muuta mä teen. Seuraava kuva. Eli mä oon aika monessa mukana. Kaikkien tarkoituksena on saada työkaluja ympäristötyöhön. Mä oon paitsi BSAG-hallituksen puheenjohtaja ja perustaja, niin myös Carbon Action-alustan puheenjohtaja. Sitten meillä on oma Kvidian tutkimustila ja Gullgrunnan satama tuolla Saaristomerellä. Sitten mä oon ollut mukana kirjoittamassa suomalaisen ruoan laatukirjaa. Ja tämän vuoden alusta aloitin Luken johtokunnassa varapuheenjohtajana. Ja myös kahden viikon välein suurelle yleisölle kirjoita Ilta-Sanomissa kolumnia edelleen. Sitten mä oon perustanut ekologisia yrityksiä Soil Foodin ja Q-Powerin ja olen mukana myös Sulapakissa. Kiitoksia. Ja nyt puhun enimmäkseen tästä PSAG ja Carbon Action -työn puolesta. Mutta kaikki nämä liittyy samaan asiaan, eli Itämeren ilmasto- ja monimuotoisuustyöhön. Seuraava kuva, kiitos. Eli lähdetään siitä liikkeelle, että katsotaan globaalisti, mikä tässä maankäytössä ja ruokaketjussa on vikana. Seuraava kuva. Niin kuin meidän säätiön, PSAG-säätiön työssä hyvin tulee esille, niin ilmastonmuutos, biodiversiteetin romahdus ja rehevöityminen liittyy yhteen. Ja se olisi tärkeää muistaa, varsinkin kun tehdään isoja ratkaisuja, että näitä pitää ratkoa yhdessä. Nyt on jopa nähty semmoisia, että joskus on vaikkapa ilmastotekoja, jotka itse asiassa voi heikentää monimuotoisuutta, ja sehän ei ole tarkoitus, eikä meillä näin kiireellisissä kriiseissä ole varaakaan siihen. Mutta onneksi, kun katsotaan holistisesti asiaa ja mennään juuri syihin, niin löytyy ratkaisuja, jossa ne kaikki on myös mukana, eli nämä itse asiassa hyvätkin ratkaisut linkittyy toisiinsa näiden kolmen isoimman kriisin osalta. Seuraava dia. Mennään tutuimpaan, eli miltä se Itämeri näyttää siellä jään alla kesäisin tai jään alla ja kesäisin. Valitettavasti Itämeri on yksi maailman rehevöityneimpiä merialueita. Ja sama ongelma on joka puolella maailmaa nähtävissä, eli isoja rehevöityneitä vesialueita, kuolleita pohjia löytyy. Kuvissa näkyy Lake Erie, Itämeri, Meksikonlahti ja Keltainenmeri. Ihan sama asia. Ja nämä on usein siellä, missä on myös intensiivistä maankäyttöä ja maataloutta. Ja sehän kertoo siitä, ainakin minulle, että silloin se maatalous ei ole kovin tehokasta, koska nuo ravinteet, jotka noita
leviä kasvattaa meressä, niin pitäisi olla pellolla kasvattamassa satoja. Eli ne on hukkaputken myötä hulahtaneet mereen ja vesialueisiin ja aiheuttaa siellä sitten valtavia ongelmia. Kiitos, seuraava kuva. No, ilmastonmuutos tänään paljon puhuttu ja teemanakin. Suomen osalta voi ruokaketjussa kysyä, että onko Suomen pellot äärisäitä kestäviä. Nyt on jo nähty, että uusi normaali tarkoittaa paljon kuivempia ja paljon märempiä kelejä. Ja se tarkoittaa pelloissa vedenhallintaa. Ja vedenhallintaan liittyy olennaisesti hiili, mikä liittyy myös ilmastonmuutokseen. Tähän ratkaisuun tullaan kohta. Maailmalla tietenkin kuivuus, tulvat, maatalouden romahtaminen aiheuttaa nälkää, kurjuutta, konflikteja ja pakolaisvirtoja. Maatalous on ilmastonmuutoksen kannalta ihan keskiössä ja maailman nämä ilmiöt tulee näkymään Suomessa hyvin selvästi. Eli se on ihan meidän oma etu, ja että me tehdään oman ruoantuotannon ja maailman ruoantuotannon eteen töitä. Seuraava kuva. Yksi suurin ruokaketjun tämmöinen kriisi, mikä maapalloa nyt on kohdannut, on biodiversiteetin romahtaminen. Tämä on oikeastaan vielä enemmän juurisyy ilmastonmuutoksellekin, koska biodiversiteetti ja elävä maankuori pitää yllä veden ja hiilen kiertoja. Ja jos biodiversiteetti romahtaa, niin me ollaan romautettu oman elämämme elinedellytykset. Tutkijaryhmä julkaisi pari vuotta sitten semmoisen hätähuudon, että 30 vuodessa lentävien hyönteisten määrä on pienentynyt 75% Euroopassa. Ja suora lainaus julkaisusta on, että suurin syy hyönteisten vähenemälle määrälle on tuholaismyrkyt. Ongelma korostuu silloin, kun laajalla alueella viljellään yhtä ja samaa viljelykasvia. Eli silloin, kun halutaan ikään kuin tehokkaasti viljellä yhtä kasvia, niin itse asiassa se on aika luonnon kannalta heikko systeemi. Siihen joudutaan ottamaan torjunta-aineet tautitorjunnan avuksi ja hinta on sitten tällainen, eli aivan liian kova. Tämä on yksi kohta, mitä pitää pystyä ruokaketjussa korjaamaan. Seuraava kuva. Ja tässäpä on meidän arvokkain urakkaporukkamme, että miksi meidän pitää pistää katse maaperään. Silloin kun tämä toimii ja on elossa ja sillä annetaan edellytykset toimia, niin silloin tämä ylläpitää hiilen ja veden kiertoja ja tuottaa meille ruokaa. Koulukirjoista muistetaan, eli kasvi yhteyttää, ottaa hiiltä ilmasta, syöttää sen juuria ja sienijuuria myöten mikrobeille, joka vaihtokaupassa taas antaa sitten kasville ravinteita, typpeä, fosforia ja mikroravinteita. Ja näin kasvi kasvaa ja tuottaa ravinnerikasta ruokaa ihmisille. Ja kun mikrobi sitten kuolee, niin se jää maaperään pysyvänä hiilenä. Eli jos tämä maaperän elämä on kohdallaan ja toimii häiriöttä, niin silloin maaperän hiilivarasto kasvaa. Mutta se voi myös köyhtyä, niin kuin tällä hetkellä lähes koko maapallolla kaikkialla pelloista enemmän lähtee hiiltä kuin siihen varastoituu hiiltä. Ja mikä siinä sitten on vikana, katsotaan seuraava kuva. Eli miksi me menetämme sen maaperän potentiaalin? No, maatalouden kehitys on mennyt siihen suuntaan, että meillä on yksipuolista viljelyä. Meillä on epäorganinen lannoitteiden käyttö, mikä tarkoittaa sitä, että kasvi saa, niin kuin yksi viljelijä sanoi, ikään kuin suoraan suoneen ne ravinteet. Ja tällöin kyllä kasvi kasvaa, mutta sitä mikrobitoimintaa ei tarvita ja me menetetään maaperän potentiaali ja maaperä heikkenee vuosi vuodelta. Eli saadaan satoja kyllä, mutta hiili lähtee ja maaperän toiminta näivettyy. Maan muokkaus pitäisi pitää minimissä ja myös torjunta-aineet, jotka toki sitten tuhoaa ohi sen tavoitellun tuholaisenkin, eivätkä sillä tavalla tee hyvää maaperän elämälle. Eli tämä on ehkä tämä meidän vallitsevan ruoantuotanto- ja viljelykulttuurin ongelma, mihin pitää puuttua ja mihin ollaan lähdetty nyt puuttumaan. Seuraava kuva, kiitos. Tämä on muistutus siitä, että se missä tiedetään monimuotoisuuden olevan aivan elinehto ihmiselle ja koko elämälle maapallolla, niin maapallon biodiversiteetistä 25% maaperässä. Sitä voi ajatella samanlaisena aarreaittana kuin valtameret. Siitä vaan tunnetaan vähemmän, mutta tätä elämää pitäisi pyrkiä vaalimaan kaikin keinoin. Seuraava kuva. No sitten niihin ratkaisuihin. Eli nyt kun tunnetaan maaperää ja tiedetään, millä tavalla se toimii, niin tiedetään myös, että maaperän potentiaali ilmastonmuutoksen torjunnassa on valtava. Itse asiassa mitään muuta teknologiaa ei ole, mikä vakavasti ottaen voisi poistaa hiiltä ilmakehästä.
vaan luonnon tuotekehitys, joka on miljardeja vuosia kehittänyt tätä systeemiä, niin pystyy hoitamaan sen kaikista tehokkaimmin. Se yhteytys on jälleen kerran se avainsana, niin kuin muistetaan. Ja maaperässä on hiiltä enemmän kuin ilmakehässä ja kasvillisuudessa yhteensä. Ja tämä kertoo sitten sen, että pienikin muutos on merkittävä ilmastonmuutoksen kannalta, jos pystytään lisäämään eikä köyhdyttämään maaperän hiilivarastoa, niin silloin meillä on ilmastonmuutoksen kannalta tekemässä ratkaisevia tekoja. Heti perään lisään tähän, että luonnollisesti on selvää, että päästöjä pitää vähentää ja kulutusta pitää pienentää. Mutta jos halutaan hiiltä pois ilmakehästä, niin luonto on ainut, joka sen pystyy järkevässä mitassa hoitamaan, jos me annetaan luonnolle tilaa toimia. Seuraava kuva. No, tämä on havainnollistava kuva omilta mailta. Mitä tapahtuu, kun maaperää parannetaan? Siinä on meidän Kvidian kartanon pelloilta. Me aloitettiin tuosta tilanteesta, että juuri teki L-muotoisen kaarroksen, koska maaperä oli niin tiivistynyttä. Siellä ei kulje vesi eikä ilma eikä ravinteet. Ja elämä on hyvin vähäistä. Se oli hyvin konventionaalisesti viljelty siihen mennessä. Sitten 2 vuotta me ollaan tuossa parannettu maaperää kierrätetyillä puukuiduilla, metsäteollisuuden kuiduilla. Ja se alkaa jo silmin nähden näyttää sille, että se ruokamulta alkaa muistuttaa ruokamultaa, eli vesi, ilma ja ravinteet kulkee tuossa oikeanpuoleisessa kuvassa huomattavasti paremmin. Maaperä ja juuri on ikään kuin kontaktissa toisiinsa ja keskustelevat sen sijaan, että olisi paljas valkoinen juuri keskellä tiivistynyttä maata. Eli tämä on ihan positiivista. Meillä on ollut siellä Suomen suuri orgaanisten maanparannus- ja lannoitteiden koe, maanparannusaineiden ja lannoitteiden koe, ja positiivista on, että muutos näkyy ihan suhteellisen nopeasti. Eli kyllä se kurssin saa käännettyä, kun tehdään toimia. Seuraava kuva. Tiivistään sitten, ei maaperää, mutta sanoma, minkälaisella maataloudella on tulevaisuutta. Se on varmaan tullut selvää, että vallitsevan paradigman tuhot, jotka on hyvin laajalti jo todennettu, ei voi jatkua. Kestäväkään ei enää riitä, vaan meidän pitää pystyä olemaan uudistavia, eli regeneratiivisia. Ja tämä on ainut tapa, millä voidaan selättää nämä kriisit. Ja toisaalta palata siihen maankäytön etiikkaan, että sen pitäisi jäädä paremmassa kunnossa meidän jälkeen seuraaville sukupolville kuin me ollaan se saatu. Seuraava kuva. Tätä varten me ollaan tehty Carbon Action alusta VSAG-säätiön ja Ilmatieteen laitoksen kanssa. Yhteistyökumppaneita on valtava määrä. En pysty edes luettelemaan enää niitä, mutta siinä on mukana etujärjestöistä, yrityksiin ja lähes kaikkiin tutkimuslaitoksiin ja muihin säätiöihin. Alustan tarkoitus on tehdä systeeminen muutos maataloudessa. Me tiedetään hyvin, että Suomen pelloilla ei kyllä ilmastonmuutosta torjuta sinällään, mutta me voidaan näyttää maapallolle mallia siitä, miten se systeeminen muutos tapahtuu, kun otetaan oikeat viljelijät mukaan, todennetaan tieteellä tarvittavat aukkokohdat, selvitetään ja tosiaan kehitetään todennusta, jolla voidaan sitten mahdollisimman korkeatasoisesti laskea maaperän hiilivarannon toivottavasti karttuminen, jos siihen vaikka halutaan politiikalla kannustaa tulosperusteisella tukielementillä. Ja sitten yritykset on mukana sen takia, että yrityksellä on todella paljon muskeleita ja vaikutusvaltaa niin viljelijään kuin kuluttajaan. Eli tämä todentaa kyllä tämä asetelma sen, että me ollaan tässä kaikki yhdessä ratkaisemassa asiaa. Ja tämä on mennyt tosi hyvin eteenpäin. Nyt alustan kokoon rahassa varmaankin jo yli 10 miljoonassa. Ja tosiaan tekijöitä on aika paljon. Yksi, mikä maailmalla herättää eniten mielenkiintoa, on ilman muuta ne oikeat viljelijät, jotka on lähtenyt tähän mukaan. Katsotaan seuraava dia. Me ollaan skaalattu sitä niin, että meillä on 5 vuoden ajan intensiivikoulutettavat pilottiviljelijät, joita on 100, ja se saatiin lähes heti täyteen, kun käynnistettiin tämä. Motivaatiota on maanviljelijöillä paljonkin. Sitten me ollaan koulutettu neuvojia, koska tarvitaan lisää meidän koulutuksen jälkeen ja rinnalle, ketkä tätä sanomaa vie eteenpäin. Sitten meillä on yritysten ja Carbon Action Clubin kautta jo yli 1000 viljelijää koulutuksessa mukana. Ja pian tulee sitten ilmainen e-opisto, eli korona-aikaan sopivasti tehtiin Reaktorin kanssa tämmöinen oppikurssi uudistavasta viljelijöistä kaikille. Se on ilmainen ja se julkaistaan se ihan pian 9. päivä helmikuuta. Seuratkaapa tuolta VSAG-sivuilta.
Reaktorhan teki tämän paljon huomiota saaneen tekoälykurssin ja nyt voi ajatella, että ollaankin lähempänä sitten luontoälykurssia, mutta hyvin käytännönläheisesti viljelijöille kunnon kurssi tuhdilla sisällöllä. Viljelijöiden motivaatio on tosiaan ollut kova. Voi sanoa, että heidän palaute on todella hienoa. Sieltä tulee, niin kuin tuossa lukee, että on muuttanut koko ajatusmaailmaa ja parasta ammatillista koulutusta, mihin on osallistunut. Seuraava kuva. No sitten vähän vielä, jos mennään tästä ruoantuotannosta, tietenkin kuluttajan täytyy olla kiinnostunut, miten ruoka on tuotettu. Muuten ei ole järkeä kouluttaa viljelijöitä tekemään hyvää työtä, jos sitä ei arvosteta. Ja tästä mä oon sitten kirjoittanut muualla, että mä ajattelen, että jokaisella meillä pitäisi olla ruokataju ehkä vähän paremmalla tolalla. Kytkös ruokaan, se tekee hyvää, eli pitää kysyä ja oppia ja opetella ja opettaa ja kokeilla. Tutustua viljelijään, kasvattaa vaikka itse jotain ihan pientä, olla ruokapiirissä mukana, miettiä ei ainoastaan mitä syö, vaan miten se ruoka on tuotettu. Kysehän ruokajärjestelmästä, toisin kuin välillä vielä mediassa näkyy vanha asetelma tuottajat ja kuluttajat, mutta meitähän on tässä samassa ketjussa ravinteet, Itämeri, viljelijä, kauppa, kunnat, kuluttajat, jätevedet ja se ketju menee koko ajan ympäri ja eteenpäin, se ei oikeastaan lopukaan mihinkään. Eli ruokataju on semmoinen asia, johon kannattaa panostaa ja se on hirveän motivoivaa ja antoisaakin, kun sitä ihme tapahtuu omien silmien edessä, että kasvattaa vaikka jotain itse. Se saa kyllä kovasti arvostamaan ruokaa. Otetaan seuraava dia. Se liittyy tähän paljon puhuttu hävikkiin. Päästöjen kannaltahan hävikillä on aika pieni vaikutus, mutta mulle se ei ole se absoluuttinen ilmastovaikutus siinä hävikissä, mutta se on signaali, että arvostetaanko me ruokaa. Ja kun ruoan tuotantotapa ratkaisee kuitenkin sen ruoan ilmasto ja ylipäätään ympäristövaikutuksen, niin tavallaan se signaali kertoo, että jos me huoletta heitetään se roski, niin ei me olla varmaan kauhean kiinnostuneita oltu siitä alkupäästäkään, miten se on tuotettu. Eli hävikki on ehkä kaikista turhinta tietysti päästömuotoa, koska aika paljon voitaisiin lopettaa se vaikka tänään, jos näin päätettäisiin. Mutta se on enemmän, se on vielä arvokysymys ja kertoo jotain. Ja vielä viimeinen dia. Mulla kysyttiin, että miten voidaan vaikuttaa esimerkiksi kunnissa tai pääkaupunkiseudulla. Ja kyllä yksi suurin vipuvoima, jota mä itse näen, niin on tämä julkiset hankinnat ja linjastoruoka. Liittyen tähän sekä ruokatajuun että koko tuohon maaperän arvostukseen. Eli iso vaikutusmahdollisuus. Kestävää, lähellä, kasvispainotteista. Liha mahtuu ruokavalioon, jos se on laidunlihaa ja tuotettu oikein. Liha on joko tuotetaan pahimmalla mahdollisella tavalla tai sitten se voi olla jopa uudistava viljelyosa. Mutta ongelma ei ole siis se, että ruoasta painotteisempi. Ongelma ei ole se kasvis, vaan ehkä enemmänkin se reseptit ja taito, että pitäisikö meidän ottaa jo tähän nykyaikaan sopivasti oppia vaikka Intiasta ja Nepalista, laittaa maahanmuuttajat kouluttamaan meidän kokkeja suurtalouteen. Varmasti lapsetkin söis erittäin suurella ruokahalulla, jos se kasvisruoka on hyvä, eikä siitä tehdä numeroa, että se on kasvisruoka. Eli kouluruoka on kyllä vertaansa vailla oleva mahdollisuus kasvattaa kokonainen sukupolvi ruokakulttuuriin, mutta sitten meidän pitää päättää se, että minkälaiseen ruokakulttuuriin me kasvatetaan. Ja mä toivon, että se on kasvispainotteinen, maaperää arvostava ja ylipäätään ruoantuotantoa arvostava ja kytkee meidät luontoon, koska vähän kuin lääkärit sanoo, että olet sitä, mitä syöt, niin näin se on. Siinä tulee myös se vanha totuus, että ihminen on luonnon osa eikä pääse siitä irti, vaan meidän jokapäiväinen käyttöliittymä siihen on kyllä ruoka. Ja tämä jos tehdään oikein, niin me ollaan sitten parantavalla polulla eikä tuhoavalla. Kiitos. Kiitos Saaralle. Aivan mahtavan konkreettinen, käytännönläheinen puheenvuoro. Siinä tuli nimenomaan ratkaisuja. Ja oli oikeastaan hieno nähdä tuo kuvapari vuosilta 16 ja 18, minkälaisia muutoksia maaperässä voi saada aikaan, kun on kokeellinen, rohkea ja lähtee etsimään nimenomaan ratkaisuja. Laitetaan ruutuun tulokset, miten vastasitte viime äänestykseen. Eli mitä ruoantuotannon murros teidän mielestänne tarkoittaa maatalouden muutosta kestävämmäksi? Eli siinä mielessä oltiin samoilla linjoilla, missä Saara äsken omassa puheenvuorossaan, ja siellä paljon on tehtävää ja tehtävissä ennen kaikkea.